Kairijoki. Taas on talvipainettu niska pitkällä töitä ja nyt sitten pitäisi yrittää sitten 1,5 kuukaudessa rentoutua. Jos tästä lähtisi taas. Ensimmäisenä pakataan rinkka ja häipytään tuonne jonnekin Kairaan kalastamaan. No niin, nyt sitten pitäisi lähteä. Kovasti on tavaraa. Rinkka täynnä tavaraa, varmaan 25 kiloa. Kova kävely Lapin erämaassa. Kairien Kairasta selvittiin kunnialla ja varsinaisesti loma oikein kunnolla pääsi vasta vauhtiin siellä. Kalaa tuli jonkin verran, olivat vähän pieniä harjuksen tynkiä, mutta oli mukava reissu. Ja nyt täällä kuositutaan kuntoon täällä Tanhualla, joka on muutama vuosi sitten valittu Suomen Lapin viralliseksi kyläksi. Sitten voisi seuraavana yrittää tuonne alimmaiselle Angelvaaralle. Lähtis Angelvaaran päälle reitti. Mikä sulla on kädessä? Vautsi vau. Oho. Siinä pitää hyvin kävellä. Kato keskiviiva. Tässä on kelta. Kuka näkee? Voin nähdä myö mennään tosta tunturin yli, että heilahto. Se sitten onkin vähän jyrkempi. Kattosta, miten käy. Pirun pelto on tossa. No mä taidan mennä tuohon. Tossa. Tässä yllätti tänne melkein 6-70 asteen välissä oleva nousu. Tää on aavistuksen verran kyllä tiukka. Tuossa ensimmäisellä tasolla voisi yrittää käydä. No yritetään. Varo sitten. Ja Arttu hitaasti. No niin, isi tulee kas perässä. Pikkusen oli kova pätkä. Ei toi nyt ollut monta metriä, mutta työtä oli kuitenkin. Näinpä yritän saattaa hengityksen vähän tasaamaan. Oi. Tuolla. No, eläinlävestä. Joo, ja mikä tää paikka oli? En mitään. Mikä tämmönen mäki on? No Tanteri. No niin. Onko kiva kiivetä tänne? Joo. Joo. Mitä tänne luontoon ei saa heittää? Roskia. Joo. Mitä me tehtiin niille roskille? No viedään ne pois. Kyllä. Mihin me pantiin ne? Ne roski.
Ei joo, ja nyt sä panit mihin. Siksi ennen kuin sanoin ne roskiin. Mutta yksi roska meni reikään. Oho, no niin voi joskus käydä. Paha reppu kiinni. No panisitko sinä? Siitä täytyy sitten vielä hilpasta sitten alaspäin. Ylös aina pääsee, alas voi olla vähän työläämpää. Ei ihan tullut vallotettua Angelvaaraa, mutta aika korkealla käytiin kuitenkin. Ja jälleen kerran jo perinteeksi muodostunut ruokanurkkaus. Mites nuo aineet näyttää niin tutulta? Ihan kuin olisi viime vuonna ollut jotain samanlaista. Eli perusaineet, sipulia ja näyttääpä olevan tuolta Ruottin puolelta tullutta poronlihaa, porkkanaa. Ja reissussa kun tilaa on vähäisen ja ei ainakaan aina ole ihan aikaa sen viimeisen asti hifistelyyn, niin pottumuussi tulee tämmöisestä. Mutta tällä kertaa niin se ei maistu millekään mummonmuusille. Tämä on saksalaista laatutyötä, täsmällisyydellä valmistettua ja maistuu oikealle perunamuusille. Suosittelen lämpimästi. Siellä on taas poronlihat muhimassa. Ensin pitää saada ne paistetuksi. Sitten laitetaan se tuohon perinteiseen hauteeseen. Ja nyt sitten on tämä perinteisen aineosan lisäksi aika. Ei nyt kaikkea, pitää kokillekin jäädä. Näin. Noniin, nyt näyttää jo käristys käristykseltä. Ja seuraavana värkätään sitten se pottumussi. Arttu tekee nyt sitten perunamussi. Anna aika vähän maitoa sinne. Noin, okei. Oho! Teitä. No niin. No, joo, hyvä. Saako isi vähän laittaa isommin? Se on yhdessä. No niin, nostapa se palanen sinne. Noin. Voi olla siinä kiinni. No voi. No niin, nyt on poronkäristystä taas. Jokavuotinen herkku. On vähän tarroja pantu matkailuautoon. Tässä 50 kilometriä ajeltiin Sodankylän keskustasta tänne tunturin juurelle. Lähdettiin vähän käymään kävelylle täällä luonnossa.
Tuus kattoo, siellä on Hyttysen toukkia, siellä veessä. No on mustat Hyttysen toukkia. On. Ei nuo pienet. Ei ihan pienet, siinä on isoja ja pieniä. Äiti, siellä hänen... Tommosia on Hyttysen toukat. Niin. Mikä tunturi? Tämä on levitunturi. Luontopolku pieni. Käväs kiertää. No niin, Pallastunturi maastossa. Hyttystä on taas ilma sakeana ja polkukin on vähän kivinen, että täytyy vaan varovasti kävellä. Mutta maisemat on kyllä niin kauniit, että taitaa olla, että on melkein kauniimmat, mitä tällä reissulla on ollut. Hyttystä riittää. Pallaksen luontotupa. Siinä on tää tunturi. Siinä on tehty tämmönen kartta tästä tunturista. Katoppa Arttu tuossa sanoi. Missä Arttu on nähnyt tommosen lapinmyyrän? Näytä. Muistaksä missä tuossa lapinmyyrän näit? En muista. Mikä sulla oli kengessä viime vuonna? Hirveenä. Tollanen. Siellä on pieni lapinmyyrä Artun kengessä. Ei meinaa millään tulla pois. Katsotaan saanko mä sitä paremmin kuvattua. Minä saisin sen siitä pois. Saikin. No niin. Oi, se kävi jo tuossa näytillä. Saako sitä? Saakko isä? No saa minä sen sieltä. Ja aikanaan se tulee se. Se meni vaan! Onpa ne isoja. Karhun taakani sun sudet. Tässä kuulee lintujen laulua. Koska sillä on sumuja. Sunua on joo. Tuulen sataa ja jonkien. Siinä on Pallas-hotelli. On vähän utuinen ilma. Ei oikein näy maisemat. Minkä sä sait? Hätän. Mikä hattu se on? Malakin hattu. Joo, se on 4 tuulen hattu. Onko se hieno? No on. Nyt on semmonen Aamulla kun heräsin,
kota-illallinen, eli mennään laittamaan tulet tohon vanhaan lappalaiskotaan ja laitetaan siellä iltaruoka. Mä laitan täältä alhaalta. No niin. No niin, nyt heitetään tulta sinne. Pystyykään ne? Se näyttää sitten valkoiselta. Mm-hmm. Simasetti koolilta. Taas on kipeähän selkään aahdettu rinkka ja nyt lähdetään katsomaan, että kuinka korkealle kykenee nousemaan. Joo, äiti meni sinne ylös meidän perässä. Huontisjärvi näkyy siellä jo alhaalla. Lumikero ja Huontiskero. Jossakin tuolla Kurun pohjalla on Monttelin maja. Varmasti moni päiväkotikaveri ei ole tämmöistä kokenut kuin sinä. Onko jännä paikka? Lapissa ei ole mihinkään kiire. Välillä on hyvä vaan heittää pitkäkseen ja katsella maisemia ja nauttia tästä Lamin romantiikasta, joka on täynnä hyttysiä ja mäkäräisiä ja Kavereista ei ole puute kyllä ollut. Kavereita on kerrankin ollut, että yksin täällä ei tarvitse tunturissa koskaan olla. Varsinkaan tähän aikaan, kun on heinäkuussa. Löytyi Monttelin maja. Terveiset Monttelin majalta. No mites meni matka? Näköjään meni. Kävellessä. Kävellessä. Vähän oli tekemistä. Pari tunnin reittaa. Kolme. Päiväretki Monttelin majalle on tehty. Vähän ennen 10 lähettiin ja kello on nyt 4:30, kun tultiin takaisin ja 10 kilometriä kävelyä ja täyspakkaus selässä. Ja selkäkivet ryi mukavasti matkalla. Erittäin hyvä reissu. Joo, koko ajan. Mitä? Loppu?
Pappu. Isäntäperheen Katti tuli kalajaolle. No totta kai. Ja se on taas pitkästä aikaa jouttensulanto. Lihakeitto kiehuu siellä. Kuivaa siellä. Me otetaan tänään vaan ihan rennosti. Kalassakin voisi välillä käydä, mutta ei nyt pietä niin hätää tämän kalastuksen kanssa. Mikä se on tuolla? Äiti. Joo, kuka se sai? Äiti. Mistä se sen sai? Kivikosta. Joo. Millä se sen sai? Letellä. Joo. Källiletellä. Kallilla lotolla, joo. Ele. Mitä me tehdään tästä? Sykkäkälää. Se on sappea. Se on nyt vähän sappinestettä. Se vähän tuo kitkerää makua siihen, mutta ei se nyt niin ole. Eikö sitä voi syödä? Ei se maistuu ikävälle. Tuolla on se sydän tuolla. Oli ollut kiinni aikaisemminkin tämä hauki, kun oli tämmönen leuka revennyt pahasti. Sitä olisi vaattori. Ja ruokanurkka sen kun vaan jatkuu. Seuraavana onkin vuorossa haukikeitto. Se kiehuu ja näyttää siellä olevan yksi pikkuinen harrikin. Kalan lihat irti sievästi. Mikä sulla siinä on? No hauempää. Mitä sillä on sillä suussa? No hampaat. Musta. Onko sä ottanut jo? Ja minä nypin näitä hauen fileistä näitä ruotoja pois. Ja nopean liemen näin matkaolosuhteissa niin saa helposti lämpimästä kupista. Vielä se haukisoppa sitten kiehuu. Nautitaan totta kai valkoviiniä, sehän nyt on itsestäänselvyys. Että nämä nyt on ihan tästä suomalaista monopoliliikkeestä niin pyynnöstä valittu oikeanlaiseksi. Katsotaan miten se kelpaa. No niin, nyt taas pitkästä aikaa niin Naalastojoelle perhokalastamaan. Väylältä ei tullut kalaa, oli kamalan tuulista ja en koko aamuna saanut nypyn nyppyä, mutta tää on aika hyvä paikka. Katsotaan nyt kuinka äijien käy ja eukkoja. Että sellainen reissu, että varmaan tämän koko turneen ehkä rankimpia reissuja. Oli niin paljon hyttystä, ettei kerta kaikkiaan vaan kyennyt olemaan enempää. Ja todennäköisesti tänään meni munat pataan, että ei tullut yhtään kalaa.
Juu, vielä vaan. Tällä on vaan kuvan siitä. Vielä yksi. Juu, pitää olla enemmän vielä sitä rasvaa. Hyvä. Mä maistaa vähän. Haluan maistaa Ota tosta Kokki noin. maistaa aina vähän. Haluan maistaa vähän sokeria. Hyvä. Arto nyt! Riittää. Meni sitten koko paketti sinne. Se oli semmonen karavaanaripiirakka. Ei muuta kuin Kraumerissa ensin päällä, noin minuutti 2, sen jälkeen grillitasolla ehkä noin 5 minuuttia ja sen jälkeen tohon päälle vielä vähän vetäytymään ja se on siinä. Ainekset on voita tai rasvaa, pikakauraryyniä ja sokeria ja haluamansa täyte. Näin syyskesästä varsinkin niin on mustikkaa tarjolla. Sitä ottaa. Tuo näyttää aika hyvältä vaniljalta. No niin. Ollakko vai eikö olla? Siinäpä pulma.